Oikein hyvää maanantaita. Arvon ystävät, tervetuloa seuraamaan Suomi-sarjan Dynastyä ja kauden kuudetta osakilpailua tänne Kanadaan. Viime viikon jälkeen on kerennyt tapahtua vaikka ja mitä? Käydään vähän läpi se, mitä viime viikon jälkeen on käynyt. Eli kun Meksikon osakilpailu on ajettu, ja siis näin on 5 kilpailua ajettu, olisi tilanne sen sorttinen, että Sippala johtaisi tähän kilpailun tultaessa 9 pisteellä Lampunvarjosinta, sillä Sippala voitti ja Lampunvarjosin oli 10. Mutta nämä olivat penalttien aiheuttama tuo 10 sija. Lampunvarjosin teki omasta 10 sekunnin rangaistuksestaan tutkintapyynnön kuvauksella, että hän siis pyörähti tuossa virtuaalisen turva-auton jälkeen lähes heti siellä S-mutkissa. Mutkissa ja siellä sitten päästi koko porukan edelle ajamalla radan ulkopuolella. Tästä tilanteesta Jumppi sai 10. Anteeksi, ei Jumppi. Kun Lampunvarjosin sai 10 sekunnin aikarangaistuksen, mutta niin kuin sanoin, niin Lampunvarjosin teki kyseisestä tilanteessa tutkintapyynnön, ja tässä ei tuomaristo nähnyt mitään väärää, joten tuomaristo hyvitti tämän ja näin ollen Lampunvarjosin sai peräti 4. sijan kuitenkin tuossa kilpailusta. Eli tämä tarkoittaa sitä, että kun ero on nytten 9 pistettä, niin todellisuudessa se on vain sen 2 pistettä. Eli näin ollen Sippalan Lampunvarjosin tuo mestaruuskamppailu, se ei äitynyt kuitenkaan vielä tuohon tilanteeseen. Tällaista on tapahtunut tuolla kulisseissa. Joten näin ollen jännityksellä odotamme, mitä tämä maanantailta sitten tulee pitämään sisällään. ...18 minuuttia tuttuun tyyliin aikaa jo, ja tänään Kanadan kilpailussa 50% kisa vastaa 35 kierrosta. Joten siirtää sitten pidemmittä puheitta asiaan. Sieltä on toinen Haas lähtee ensimmäisenä ja vaikuttaa jälleen. Se on Maukonen tällä kertaa, joten otetaan Maukosesta tässä sitten samalla rataesittely kuin tuo ulostulokierrokselle.
Eli ykkösmutkat ovat tuossa. Ykkösmutka on tommonen vasuri sitten, tiukka oikea, pieni kiihdytys. Ja tultiin oikea vasen shikaani. Sitten tultiin ykkössektori loppuun. Sen jälkeen vasen oikea. Jälleen suoran pätkä ja sitten tähän mutkaan, missä herkästi otetaan rangaistuksia. Jälleen suoran pätkä ja tiukka neulan silmä oikeaan. Ja sitten viimeinen suora ja suoran päässä odottaa oikea vasen chikaani, jonka jälkeen sitten vielä viimeinen kiihdytys ja sitten lähdetään kierrokselle ja sieltä Maukonen pääsee sitten ensimmäisenä avaamaan pellit ja katsotaan minkälaisella pohjalla. Aikoja lähdetään rakentamaan ykkössektoriin 21. Siis se on vähän keskikastia huonompaa vauhtia suurin piirtein. Ainakin näin ensimmäinen arvio. 42.7 menee keskisektoriin. Joten kyllä sieltä on Maukonen tekemässä ihan hyvän ajan. Mikäli vain viimeisen shikaanin pystyy. Pystyy vetämään ilman penalttia ja pystyy. Sieltä viimeinen kiitys ja 1.11.818 on aika. Sitä lähdetään rikkomaan. Ja sieltä tulee, ei tullutkaan, sitten sieltä tulee iljetys on siellä muuten sitten jo heti seinässä. Tässä katsotaan, ketä siellä on. Pihkanen vetänyt ainakin kärkeen, Aleksi Aaronalitti on 1,2 sekunnilla. Pihkanen meni sitä Aleksi Aaronin ajan edelle. Otetaan täältä Kyllönen seurantaan. 41.9. Ja aivan optimaalista vauhtia on kyllä siellä ihan vielä. Tulee menemään ja tuohon Maukosen ajan tienoille. Sumppi 70. Pihkasen ajasta oikeutta tällä hetkellä kolmossiaan. Nuutti 1.6 Pihkasesta. Sitten Kyllönen viimeinen kiihdytys ja menee kakkoseksi 62 sekuntia. Mutta sieltä Miska pamauttaa kärkeen 1.10.224. Ja tuo on kyllä jymypaukku. Tässä kohtaa Sippalan ensimmäinen kierros on epäonnistunut. Onnistunut se on 8 sekuntia hitaampi. Siellä on siis ollut jotain vähän tapahtumaa, joten ei huolestuta vielä Sippalan osalta. Sammytti on hylätty, joten hän joutuu lähteä viimeisestä ruudusta. Voi harmiin paikka. Sammytillä oli paljon korkeammalle sauma, mutta nyt tuo hylkäys sitten valitettavasti vie hänet tuonne viimeiseen lähtöruutuun. Anssi ajaa vielä siellä toisen kierroksen ilmeisesti putkeen ja Miskakin ajoi heti toisen kierroksen putkeen ja
paljon nopeampi kuin muut. Lampuvarjostinkin on 56 sadasosa sekuntia hitaampi kuin Miska, joten Miska on tullut nyt kyllä tähän iltaan todella hyvällä meiningillä. Anssi 7 ja Crispisku 3 sekuntia jää hän Miskan ajasta. Sitten Hyper Daxaro lähti juuri kierrokselle. Ja oho, sieltä meteorologimme Peltsi alias Juha Föör edustaa kaatosadetta kisaan. Nytten nyt on kyllä kova juttu. Hyper Daxaro on vetämässä myös suurin piirtein ehkä tuohon vaikuttaa kyllä sen vauhdilta ehkä suurin piirtein tuo ykkössektori, eli tuo keskisektori vähän saattaa vetää ehkä nopeammin kuin Pihkanen, mutta katsotaan nyt miten viimeinen mutka hyvin se tuli, mutta no seitsemänneksi 1,2 sekuntia. Kuka voitti viime kisan? Sen voitti Sippala. Sippala ja kakkossijalla oli Iljetys ja kolmas olikin sitten Tsumppi. Eli se oli viime viikko oli hyvin yllätyskilpailu. Myönnän sen itsekin, se oli muutenkin hyvin pitkä ilta. Mise on kierroksella. Tulee sieltä kohta puoli viimeisiin mutkiin. Kiin on nyt tuolla pääsuoralla. Siitä vielä shikaanin yli ja sitten aika, joka on kuudenneksi nopein 80:stä, jää hän Miskan kärkiajasta. Näin siellä siis alkaa olla ensimmäisiä aikoja pikkuhiljaa porukalla. Mutta nyt otetaan sitten seurantaan Älä nyt Kaspari oo tommonen, me sinua kiusata täällä, enkä minäkään. Minäkään kyllä ihan. Kun ei mitään sopimattomia kirjoittele, niin ei sitten mitään, mutta Ei tuossa muuten mitään. Sippala viimeisen mutkan läpitte. Ja nyt on kyllä sellainen kierros tulossa, että siinä on Miskan kärkiaika vaarassa ja se on 4,5 ero Miskaan ja Sippala ylivoimaisesti kärkipaikalle tässä kohtaa. Ja painhaastaja mestaruuskamppailussa oli Lampun varjostinkin puoli sekuntia tässä kohtaa Sippalaa hitaampana. Mutta siellä on itse asiassa Lampun varjostin juuri viimeisissä mutkissa ja painaa purppuraa keskisektoriin. Tarkoittain siis sitä, että on tällä hetkellä parantamassa tuota omaa aikansa. Mutta sitten tulee hyvätty kierros viimeiseen mutkaan ja eikä se olisi muutenkaan riittänyt. Ja Nipedius on myös pamauttanut suurella yllätyksellä tuohon
kakkossijalle ja aikaa pyhnellä erolla Sippalaan. Eli siinä on hyvä nuori kaksikko kyllä nyt kamppailemassa tuosta paalupaikasta. Sitten Tsumppi. Hän, jolle asetin vähän ennakkopaineita. Katsotaan, miten hän pystyy hallitsemaan ne. No, nostaa muutaman sijan. Kyllä se siitä. 11. 1.2. Edelleen kuitenkin perässä Sippalaa. Pendaxelu on parantamassa ykkössektorin perusteella tällä hetkellä omaa aikaansa parikymmenystä. Menystä nopeammin. Menee siinä hyvin, tuli myös nämä vaikean keskisektorin ja on edelleen parantamassa. Edelleen parantamassa tuota omaa aikaa, joten siitä vielä viimeinen mutka, mutta vähän liikaa leikkaa tuon toisen sikaan, toisen kanttarin yli ja siitä tulee hylätty kierros, eikä no, ota sillä 30 aikaa parannettu. Suurin piirtein. Pihkanen. Kasella hylätty kierros. Sitten Mise. Ja on parantamassa rutkasti tällä hetkellä omaa aikaansa 40. Keskisektorin perusteella. Täällä hidastelee, onko se Kyllönen? Kyllä. Hyvin tulee Mise viimeisen mutkan läpi ja nousee viidenneksi tässä kohtaa. Tasan 7. Kymmenystä on nyt ero Sippalaan, joten Miseltäkin loistava parannus tässä kohtaa. Sitten Anssi, mutta hän tulee sieltä sitten varikolle. Miska ja Ompar, aivan uskomaton aika. Aivan pysäyttämätön aika on muuten tuossa Miskalta, mikäli viimeisen mutkan ilman ongelmia. Tuleehan hän sen juuri sillä tavalla ja kärkeen 1.10 alittaa Sippalan kärkiajan. Ja pistää kärkiajan uusiin sfääreihin 1.09.206. Järjesteleekö tässä nyt Miska pientä jymypaukkua kenties? No, katsotaan nyt vielä. Siellä on vielä kuljettajia tulossa. Siellä on Peltsillä kierros tulossa. Lossaja on myös keskisektorin perusteella parantamassa. Tiukkaa on kyllä. Otetaan ensin Peltsiäkkiä maalin, niin vastaan Sakelle viidenneksi. Jää 7.5. Kumpi vie, Manse vai Kooppula? Kyllä mä... Tämä on nyt kyllä... Joo. Kouvola vie. Ja tämä on tasan tarkkaan perusteluna se, että Manse on ensimmäisellä superpesiskaudella aivan hirveällä rupusakilla ja sitten hakee miljoonilla miehiä yhtäkkiä, niin ehkä se on vähän se no tuon takia heitä varmaan vähän kutsutaankin niin sanotusti kohu
kohujoukkueeksi, että... No joo. No joo, siinä vastaus kysymykseen. Kovan toivoisin voittava, mutta pahoin pelkään, että näin siinä ei kuitenkaan käy. Mutta takaisin radalle. Nipedius ykkössektorien purppuraa 99 sadasosaa. Ja painaa muuten keskisektorikin aivan mieletöntä kyytiä. 2,5 kymmenystä nopeammin kuin vaan oma aika, joten näin ollen nyt on puolestaan Nipedius laittamassa siellä sitten uutta aikaa uusiin. Aikaa aivan uusiksi. Mutta vähän ehkä tulee hitaammin tuo viimeinen sektori, nimittäin Miska sai tuossa viimeisessä sektorissa ehkä vähän kiinni ja 75,000 osaa vain. Vain Miskan ja Nipediuksen välillä ja meni kuitenkin kärkeen. Ken tässä kohtaa? Sitten Sippala ja painaa purppuraa hänkin. Viimeisiä vetoja ajellaan tällä hetkellä ja siellä lampuvarjostinkin, mutta hänellä on hylätty kierros, että lampuvarjosti joutuu lähtemään vähin parhaimmillaan neljännestä ruudusta. Mutta katsotaan, pystyykö sieltä vaikka Mise parantamaan myöskin. Misehän tulee sieltä muuten, mutta nyt meni sitten jo pilalle Misellä valitettavasti ja ei pysty enää parantamaan. Mutta nyt Sippala viimeisen mutkan läpi hyvin tulee ja aivan seiniä nuolen ja viimeiset metrit ja menee kärkeen! 1,5 sekuntia Nipediuksen edelle ja Sippala tulee ottamaan paalupaikan. Siellä ei enää kukaan muu uhkaa. Ja Pihkanen ottaa vielä 5 lähtöruudun rangaistuksen osumasta Aleksi Aaroniin, joten... Joo. Mutta... Olihan siinä tiukka aikaa jo kuitenkin, siitä ei pääse mihinkään. Sippala paalupaikalle 1,5 sekunnin erolla sitten. Eipä menekään, vaan mitä tekee Nipedius? 4,000 osaa! Aivan! Nyt muuten oli aivan... En olettanut, että Nipedius vielä tuon tekee! Eipä lähdekään Sippala paalupaikalta, vaan sieltä lähtee Nipedius. Ja Sippala joutuu tyytymään kakkosruutuun niukasti. Miska kuitenkin kolmosruutu. Häneltä sitä ei enää kukaan pois ota. Peltsi... Vapuvarsin nelosruudusta. Peltsi 5, Mise 6. Kattimies 7. Kyönnin 8. Aleksäärin 9. Ja Pihkanen 10. Mutta joutuu lähtöään vasta ruudusta 15. Tarkoittaa sitä, että lähtöruutu 10. Kirai. 11. Zumppi. 12. Hyperraxadou. 13. Nuhti, 14, Anssi, 15, sitten Pihkanen ja 16. Ja 16 sijasta eteenpäin sitten sijoitukset eivät enää miksikään muutu.
muuttu, eli Dark Nose 16, Maukonen 17, Kossu 18, Ilitys ja Sammytti eivät saaneet aikaa. Sammytti hylättiin ja Ilitys sitä joi seinään. Mutta kyllähän tässä saatiin osoitus siitä, että edessä on hurja kisa. Mutta totta kai pistää pieni aavistus tässä nyt vähän, että ja pelko, että miten tuo... Miten Nipediuksen rengas toimii, nimittäin siellä kuitenkin kolme kierrosta meni tuolla softilla. Ai niin, mutta joo, eihän hänen tarvinnut tästä murehtiakaan. Siellä on sadekelin kilpailu. Pailu unohdin ihan tämän. Nyt voin jo sanoa etukäteen, että nytten kannattaa käydä varaamassa vettä vierelle. Aika runsaastikin nimittäin. Tulee olemaan sellainen ilta, että tästä ei kuule lähdetäkään ihan nopeasti. Joten ihan pieni tauko tässä kohtaa. Tää on myös selostamosta. Ja sillä välin te voitte vaikka chattiin heitellä top 3 veikkauksia. Kauksia siitä, että mikä on teidän mielestänne päivän kärki kolmikko. Palataan ääneen aivan tuota vikaa. No niin. Lähdetään sitten lämmittelykierrokselle ja se on varmaan ihan turha sanoa, että millä renkaalla lähdetään. Kaikki lähtevät täyden sadekelin renkaalla. Katsotaan sitten, että mitä tuo sääennuste sanoo. Kuivaako sää kenties jossakin vaiheessa. Heissä vai mitenkä käy, mutta... Ainakin tällä hetkellä, kun katsotaan vaikka tästä nopeasti tätä Nipediuksen, kyllä on... Kyllä vaikuttaa... Ainakin tuosta, kun tuossa shikaanista katsottuna niin hyvin kauhealta ajettavalta tänään tämä Kanadan rata.
Mutta eipä siitä, toivotaan, että kuitenkin saadaan hyvä. Hyvä onnistunut kilpailu aikaiseksi. Kaiseksi sieltä niin sitten Nibelius, Sippala ja ensimmäiset kärkikuljetetut jo paikan lähtöruudukosta. Sieltä myös sitten sammyt ja hiiritys ottavat viimeiset paikat lähtöruudukossa. Hurja ilta tulossa! Täyden sadekelin kisa siis varmasti tulossa! Valot palavat! Ja nyt ne sammuvat lähdetään liikkeelle ja siinä Nibelius ottaa ihan hyvän lähdön, mutta liukasta on. Ja Sippala ottaa siitä kakkosurusta sellaisen lähdön, että sillä mennään kärkeen. Ken ykkösmutkaan tultaessa keskiporukassa tapahtuuko jotain? Ykkösputkassa ainakin on, ja siinä on Aleksiaro, ja siinä on Tsumppi. Oi voi, harmi. Linnin alku tuolle kaksikolle. Mutta kyllä niin kuin nähdään, on aivan hirvittävä ajettava tällä hetkellä. Kyllä, kyllä, mutta Maukonen otti kyllä hyvän lähdön. Siinä taistelevat. Eipäs. Anteeksi, siinä Kossun kanssa vääntää. Tällä hetkellä Maukonen on ulkopuolella ja meneekö ohitte? Kyllä menee, nousee 14 heti lähdössä, eli ihan tyydyttävä lähtö. Tö Maukoselta, siellä Nibelius vähän kärsi lähdössä, nyt menetti 3 sijaa. Ja siinä tulivat kaikki ohitse, ketä vain oli mahdollista, niin Sippala, Miska ja Lapu varjostin. Ykköskierros on ajettu, Sippala johtaa, Miska toinen, Lapu kolmas, Nibelius neljäs, Peltsi viides, Kyöne kuudes, Miska seitsemäs, Kattivis kahdeksas. Hyperraksan on ottanut myös hyvän lähdön, ja niin on myös ottanut Nuuttikin. Hän on kymmenentenä, siinä 10 kärki, kun on tuo ensimmäinen täysikierros ajettu, ja sieltä tuli jo Dart nousi sitten heti. Heti ensimmäisellä kierroksella varikolle. Mise ja Peltsi siellä jo aloittavat kohta puoli, ja siinä tekee se Peltsi pienen virheen, pääseekö Mise siitä rankaisemaan, on aivan rinnalla. Nalaja kyllä pääsee, ja Mise nousee kuudenneksi, ja tuleeko kattimieskin samalla oven avauksella, oi kun on liukasta. Ei mene aivan ohitte vielä, mutta kyllä nyt on todella rinnalla, ja tässähän säässä ei tietenkään takasiipiäkään käytellä, joten tulee varmasti todella mielenkiintoista. Mise ajattaa kattimiehen vähän oikaisemaan, ja siihen pääsee muuten Hyperdraksenokki myös aivan rinnalle, nousee kahdeksanneksi. Siinä Peltsi hienosti ajatti ja hyödyttää tallikaveriansa siinä yhden sijan verran, mutta nyt sitten Peltsi putoaa itsekin. Siltä Hyperraksan ohitti. Jo Peltsi nousi viidenneksi. Ja Sammyttikin ottanut siellä 6 sijaa tässä 2 kierroksen jälkeen. Pihkanen myös pari sijaa ottanut, se on ihan kiitettävä.
kiitettävä lähtö. Pihkaselta ja lähtee yrittämään tähän jo ja mikä ohitus, aivan loistava sisäpuolen ohitus. Pihkaselta nousee 12. Ja siinä vaikutti tanssikin, ohitti ruutin ja nousi 10. Eli Anssikin on ottanut hyvän lähdön siitä 14. ruudusta. Aleksi Aaron lähtee sisäpuolelle yrittämään ohitusta Kiraista. Tai nyt on kuin Kirai sitten sisäpuolella, mutta Aleksi saa paremman ulos tuo ja ohittaa Kiraihin nousee. Ja Hyper Dark Shadow on seinässä, on joutunut keskeyttämään. Miska saa varikon läpi rangaistuksen. Naistuksen osumasta hänen kanssaan ja katsotaan, jos tässä saatais kuviin, mitä siellä on oikein homman nimi. Ei enää saatu Dardosesta, mutta näin olen hyvin alkanut kilpailu. Pailu se on nyt sitten mennyttä. Nyt tää Hyper Dark Shadow ja hän siis joutuu keskeyttämään heti ensimmäisen kierroksen päätteeksi. Anteeksi, 4. kierroksen päätteeksi. Mutta tämähän kerää tässä kisassa jälleen sitä on uuden. Niin mitä siinä teki kaksikko Sippalo Lampunvarjostin varmasti siinä Lampunvarjostin nyt sitten tulee kärkkymään. Kymään aivan perässä. Aivan perässä siinä Sippalaa ja tulee etsimään varmasti hyvän paikan, missä koittaa ohitusta. Tämä kaksikko kuitenkin kamppailee tuosta mestaruudesta. Mestaruudesta, joka tarkoittaa sitä, että varmasti ainakin hyvä vääntö saadaan aikaiseksi. Menee nyt sitten vielä ainakin tämä seuraava kierros, että tämä kierros, että saadaan tuo porukka kasaan. Niin sen jälkeen uskoisin, että saatamme saada myös turva-auton sisään. Katsotaan, saammeko.
hyvin tiukalle se menee. Heti kun vain sieltä saa Maukonen viimeisenä autona porukan kiinni. Mutta ei saa muuta Bernd Maalander-valoja, joten vielä mennään yksi kierros. Tai nyt kun ollaan näin turva-auto perässä, niin hyvä chiikaa vähän lähtöjä. Sammytti, Kossu, Pihkanen, Nuutti, Anssi, Kyllönen siinä. Muun muassa kuskit, jotka ovat ottaneet aivan mielettömän hyvän lähdön. Peltsi on tietenkin käynyt siinä varikollakin, joten hän on menettänyt sen voimassa sijoituksia. Tsumppikin alkaa siinä pikkuhiljaa nousta. Lähemmäs ja lähemmäs. Lähemmäs tällä hetkellä siis tuossa siellä 14. Vähän. Ikävä tapahtuma siis tuossa lähdön jälkeen heti. Turva-auto sisään tällä kierroksella, joten kohta mennään. Sippa lauttaa jo vauhdin pois. Ja siitä sitten Sippala kiihdyttää. Ja ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Siihen ei pysty. Oi! Kauhistus sentään. Siinä Sippala vähän lipsahtaa. Lampuvarsi pääsee aivan imuun ykkösmutkaan. Mutta ei lähde. Ei kuitenkaan pääse yrittämään ohitusta. Mutta ikävää lipsahdus. Siinä tulee heti Sippalalle uusinta lähdön jälkeen. Kyllä ne pysyy myös hyvin nipediuksen imussa. Imussa. Kaikki pysyvät kohtuullisen hyvin siinä imussa. Imussa. Nyt on muuten lampuvarjustin sitten. Se Sippalan pieni vire siinä pääsuoralle tultaessa. Vähän tuntuu, että kostautuu ja lampuvarjustin pääsee lähelle. Katsotaan, lähteekö yrittämään sitten ohitusta overtaken voimalla. Vähän on kyllä parempi voima valitettavasti Sippalan autossa, eikä pääse lampuvarjostin yrittämään. Sitten lipsahtaa muuten Nipedius ja Kyllönen nousee kolmanneksi ja pääseekö mitenkin samalla oven avauksella? Ei pääse. Se Misekin joutuu siinä nyt jäämään vähän imuun odottamaan. Sammytti kärkkyy siellä 9, Pihkasen, anteeksi 10. Siellä 9 eli Pihkasta. Kosta tuo eroon. Ja samalla muuten nyt lähtee Tsumppi yrittämään Kossusta ohi ja menee ohi. Nousi 12.
Seuraavaksi sitten ohitettava on Aleksi Aaron ja eroa 1,1 sekuntia. Ja siinä muuten on nyt huippujännittävä tilanne, nimittäin siinä Sammytti painaa ohi tallikaveri Anssista, nousi 9. Ja on heti aivan himussa siinä Nuuttiin. Pihkanen painaa Nuuttiin ohi, nousi 7. Seitsemänneksi, Sammytti ei kuitenkaan lähde yrit ja sitten tulee Nuutille virhe. Ja siitä rankaisee, Sammytti nousee 8. Neksanneksi ja siinä, oi! Anssilla on ongelmia, siinä tulee pientä osumaa ilmeisesti tuossa ykkösmutkassa eturenkaaseen, jonka voimassa Anssi meinaa menettää vähän hallinnan, mutta hyvin pystyy kuitenkin pelastamaan tuon tilanteen. Tilanteen ja pääsee jatkamaan. Sitten sektorilla 2 keltainen lippu ja siellä vaikutti olevan jumppi. Mutta pääsi kuitenkin aika nopeasti jatkamaan sieltä menoansa. Nyt siikataan jälleen tässä pääsuoran verran tätä kärkimiesten vääntöä, mutta jälleen huomataan se, että lampunvarjostimella ei oikein riitä voima tuossa pääsuoralla, tai riittää varmasti, mutta overtakeä ei käytä tarpeeksi kuitenkaan. Anssi köttää tää ohitusta Nuutista, siinä on myös Kossukin aivan imussa. Mussa haikailemassa ohitusta, mutta ja sitten ottaa lampuvarjostin 3 sekuntia muuten siinä kakkossijalla, joten nyt tämä sitten muuttuu aivan täysin tämä kilpailun huonne. Peltsi ohitti, Kirain nousi 13. Ja samalla myös Mise ohitti, Nipediuksen nousi 4. sijalle. Ja nyt sitten tulee uusi tilaisuus, muuten täällä lampuvarjostin Sippala, mutta ei pääse lähde yrittämään. Ja virtuaaliturva-auto. Tässä kohtaa, mitäs siellä nyt on tapahtunut? Onko siellä sitten Kossu tuli ilmeisesti ainakin varikolle? Mutta ilmeisesti kävi vain vaihtamassa renkaat. Onko se sitten joku osunut vähän seinään, jonka voimassa siivestä on joku palan nirronut ja sen käy tuomaristo. Anteeksi, siellä ratavirkailijat hakemassa pois. Näin uskoisin. Muuta vaihtoehtoa en tähän nyt oikein löydä. Mutta näin mennään sitten taas. Kilpailuvauhtia ja Anssilla ongelmia. Kakkosektorilla oli keltainen lippu hetken aikaa. Ja nyt muuten on kiinnostava tilanne ja siinä lampunvarjostin ohittaa, Sippala nousee
paikkaa kärkeen tässä kohtaa Sippala ongelmissa! Ja kuka siellä on kattimies? On pyörähtänyt seinään, mutta pääsee kuitenkin luojan kiitos jatkamaan, eikä tarvita turvautua. Tuo tässä kohtaa, mutta siinä Sippala vähän meni pitkäksi tuossa. Ja sitten tulee turva-auto radalle, näinkö se sitten aiheutti tuo kattimiehen osuma. Suma sinne radalle vähän. Romua, jonka vuoksi tässä tarvitsee nyt sitten turva-auton. Tässä on nyt tämä turva-autotilanne sen sorttinen, että turva-auto ei ihan äkkiä tule radalta pois, joten seossa kävää se aivan nopeasti käymälässä ja palaa aivan tuota pikkaa ääneen. Neen varikkopysähdyksiä käy siellä nyt porukka sitten tällä hetkellä suorittamassa. No niin, näin ollaan takaisin. Kaisin sitten taas ja tämä turva-auton tuo radalle teki tästä hommasta nyt tietyllä tavalla aivan uuden, nimittäin Nibidushan tällä hetkellä johtaa Pihkanen toisena, mutta he tietenkään eivät ole tuota varikkopysähdystä vielä tehneet. Siinä kärkikuljettajissa tuon varikkopysähdyksen tekivät Lampunvarjostin, Kyllönen, Mise ja Sippala ja sitten otti muuten penalttia Kirai siellä, ja syy oli, että hän oli ajetut liian kauas jostakin autosta, eli ilmeisesti kattimiehestä.
turva-auto sisään tältä kierrokselta. Katsotaan mitä tapahtuu uusinta lähdössä, kun siinä ei olekaan aivan nyt välittömässä läheisyydessä uhkaamassa nytten lappuvarjostinta Sippala, vaan siinä on ja Kyllönen ja Visekin välissä ja missä ja siinä tuli muuten sitten Sippalalle myös 3 sekuntia välittömästi penalttia, joten nyt tämä homma muuttuukin sitten aivan entistäkin mielenkiintoisemmaksi. Maksi nimittäin nyt tämä on sitten aivan täysin kilpanajoa. Se kumpi on ensimmäisenä viivan yli voittaa tämän kilpailun nuoren kahden välisessä kamppailussa. Tietenkin ollaan vasta kilpailun puolivälissä, tässä voi tapahtua ja vaikka ja mitä, voi tulla vaikka rangaistuksiakin lisää. Sitä ei kannata vielä lopullisesti kirkossa kuuluttaa, että tämä on lopullinen tulos. Lampunvarjostin pääsi siinä nyt sitten ohi. Sippala Nipetius! Oi oi! Tuo on tiukka tilanne siinä myös tuossa kaksikon välillä, joten mutta Sippala kuitenkin onnistuu ohittamaan. Nousi tässä kohtaa 4. eli täällä sijasta 8. Niska Darno, se vääntävät keskenään. Nyt hyökkää kuitenkin Miska niin hyvin sisäpuolelle seuraavaan mutkaan, että mutta Darno, se kyllä synnittelee todella hyvin, eikä pääse Miska kuitenkaan ohittamaan. Ohittamaan tuossa, ja Nipetius ottaa samalla 3 sekuntia. Kunttia, Darno se sinnittelee, mutta nyt on kyllä niin lähellä jo Miska, että ei vai pystyykö vieläkin tuossa. On sisäpuolella seuraavaan mutkaan. Vielä, ai lipsahtaa ja nyt en kyllä. Joutuu valitettavasti antamaan tuon sijan Miskalle Darno se, joten mutta ei anna vieläkään. Darno se sinnittelee hyvin siinä siellä 8. Vaikkakin penaltin kanssa, mutta silti. Aivan upeaa sinnittelyä ja hyvää taistelua. Taistelua käydään. Ja nyt on muuten se Sippala Kyllönen. Katsotaan onko siellä sitten tullut kohta puolin joku, tuleeko siellä joku tiimi käsky kohta, että siellä pitää kyllä sen antaa nyt sija Sippalalle. Ja sitten tulee virtuaaliturva autoradalle. Radalle jotakin siellä on nyt tapahtunut. Toivottavasti tämä virtuaaliturva-auto ei kestä kauaa. Ja sitten tuli Pihkanen kärkipaikalta varikolle. Kierros oli 18.
Nyt totta kai herää ajatus, että pystyykö siellä pitämään tuo porukka tuo renkaan nelosen tuoppuun asti nimittäin. Nimittäin, no 20 kierrossa se on totta kai aika siinä ja siinä. Mutta jännäksi se kuitenkin menee. Menee tuolla lopussa, että mitä tuolle märänkelin renkaalle tapahtuu. Tuu kun sitä on kulutettu 20 kierrosta. Voipa se jopa olla sillä tavalla, että Pihkanen on ehkä tietyllä tavalla nyt niskan päällä tässä tilanteessa. Mikäli sikäli siinä käy sillä tavalla, että tuo rengas ei kestä loppuun asti. Aamuvarsi kärjessä kilpailun nopein kierros 1.22.33.0. Nyt Iljetys Darnose, sija 7-8. Teksanun taiston alla. Iljetyskin ottanut hyvän kisan tähän mennessä, 11 sijaa kohentanut, mutta hänellä tietenkin tuo ongelma, että siellä on tuo varikkopysähdys vielä tehtävä. Eli hän ei tule selviämään tätä kilpailua maaliin asti. Asti tuolla rengasseoksella. Ja sitten oi, Aleksiaro lipsahtaa. Oli päästä yrittämään ohitusta siinä, mutta ei kuitenkaan pysty. Ja lapuvarsi painaa toisen kierroksen putkeen. Kisan nopeinta kierrosta. Sitten Pihkanen hyökkää sisäpuolelle. Puolelle ja oi! Sitten muuten lentää siihen Palanen! Ja kenestä se lensi? Oiko Aleksiaron? Kyllä, valitettavasti, joten tämä on ikävä juttu tietenkin tällä hetkellä HRT:lle. Nimittäin siellähän tällä hetkellä lampuvarjostin timen pankkone lamppu on yllättävän hyvilläkin sijoilla. Ainoa, joka siellä tällä hetkellä on vähän huonommalla siellä, on tietenkin kattimies, mutta koko tuo pankkone lamppu muun tiimi on tuolla tällä hetkellä viiden kärjessä, joten todella jännittävää tässä tulee vielä tuosta tiimikamppailustakin, jota tietenkin tällä hetkellä ylivoimaisesti johtaa. Tää on hiipparilaten HRT. Mutta lampuvarjostin ei ainakaan ole jäänyt kyykkimään, nimittäin painaa kierroksessa perään nopeimpia kierroksia. Roksia nyt se merkataan jo. Kataan jo 1.22 tasa. Ja on se kyllä tietenkin ihme juttu, jos siellä ei jossakin vaiheessa jo kohta kuulu jotain tiimikäskyä. No nyt tulee Sippala sitten ohi. Nyt pääsee Sippala ohitse ja joten pääsee nyt sitten yrittämään ajaa tuota lampuvarjostimen johtoa kiinni.
samaa kuin sijoista 5 ja 6 Peltsi ja Nipedius vääntävät keskenään. Molemmilla totta kai hyvin kulunut rengas, joten näin ollen voittu tulla todella kiinnostava, mutta Peltsi ei lähde kuitenkaan. Ohitusta hakemaan. Ja sitten kattimies keskeyttää, joten jaa turvaa autoradalle. Turva-auto tulee radalle, eli tämä tarkoittaa sitä, että nyt tämä sitten elää. Nyt elää kilpailu sitten, eli kun porukka vedetään kasaan. Tulee tilanne muuttumaan aika radikaalisti. Ja tällä hetkellä varmaan uskon, että yksi, joka tällä käyttää hyväksi, on Nipedius. Ja myös Peltsi. Kyllä he tulevat vaihtamaan renkaat. Pihkanen ei tule varikolle. Ilietystikin tulee. Mites Kossu? Siellä tulee varmasti nyt kaikki nämä suuren... Kyllä, todella, todella hyvä kuskin näköjä valitsi vaapuvarjosta, eli Nipedius oli todella hyvä haku tähän kohtaan. Ja varmasti vaapuvarjosin hakee tuolla sitä, että siellä olisi nuorta nälkää, joka pystyy tuomaan tiimille arvokkaita pisteitä ja sitten myös auttamaan jollain tavalla tuossa taistossa. Hiipparilaten HRT-tiimiä vastaan. Niin, kattimies. Joo, niin. Joo, niin, no joo, okei. Okay. Joo, luulin, että tarkoitit Nipediusta, mutta kyllähän Nipediuskin on ihan hyvin suorittanut, nimittäin sillä ei ole tällä hetkellä toisen Ferrari-ratissa uski, joka siellä on tavannut olla. Siellä ei ole siis Ford Focus tänään. Ford Focus, kuten viime kisassa Meksikossa, ajoi yllättävän hyvin viimeisille kierroksille asti, mutta sitten siellä tuli keskeytys. Joka sitten kiki lamaannutti. Varmasti Vappuparjostimen ja monet muut. Ford Focus ei siellä tosiaan tänään sitten ole, joten Nipedius tuli häntä sitten tuuraamaan. Taletaan edetä sitä tilannetta, mutta että päivän kuljettaja-äänestys. Vaikka tässä siitä ei mitään Oho.
Ai niin joo, sellaisiakin käänteitä täällä on muuten ollut, joo. Joo, eli on jaettu vähän potkuja. Potkujakin tydästyssä jo ensimmäisiä. Ensimmäisiä. Tässä on ollut niin paljon käänteitä muuten jo tuossa viikon aikana, että kyllä siitä olisi pitänyt melkein ottaa. Olisi pitänyt melkein ottaa kuule joku ekstra lähetys oikein. Oikein vähän kerrata, mitä on viikon aikana tapahtunut. Tuttua dynastyn kulisseissa. Ja sieltä tuli Kasparilta, mutta joo, jos te ensimmäinen ääni, joten en ole minun, ei tarvitse ainakaan onneksi sitä päättää. Kuka on päivän kuljettaja? No totta kai, jos minäkin saisin päättää, niin päivän kuljettaja olisi aika helppo, se olisi helppo valinta, se olisi nimittäin tietenkin Sammytti viimeisestä ruudusta tällä hetkellä kahdeksantena ja tietenkin siellä vielä noita penalttejakin auttamassa vielä todella korkealle ylös, joten todella jännittävä loppu varmasti edessä. Turvautu sisään tältä kierrokselta ja nyt sitten katsotaan. Mimmoosia uusinta lähtöä porukka ottaa. Lampun varjosti määrää tahdin. Siitä lähdetään sitten liikkeelle. Kelejä kyllä jää muuten Sippala jalkoihin tuossa uusinta lähdössä. Ei saa niin hyvää uusinta lähtöä. Ja sitten Maukonen. Kone on seinässä. Mutta tähän ei tarvita sentään turva-autoa. Ja Maukosista tulee toinen keskeyttäjä tässä kohtaa. Miska ohittaa Anssin, nousee kymmenenneksi. Upea sisäpuolen ohitus tuohon vasen oikea yhdistelmään. Ja katsokaapas, kuka täällä sitten ompi kolmantena. Anteeksi, kuudentena. Siellä on tietenkin Jumppi. Jumppi ja tällä hetkellä. Joo, anteeksi, se lipsahti. Lipsahti, anteeksi. Mutta hehkutan tässä vaan sitä, että onnistuuko sitten kuule tämä loppuviimentävä minun asettama kolmen kärjen veikkaus. Se tarvitsisi vielä sen, että Sippala tosiaan ohittaa. Lampun varjostin ja Jumppi nousis kolmanneksi. Paitsi että tietenkin siellä Misekin on vielä ilman penaltteja, joten siinäkin mielessä tämä vähän näyttää. Näyttää ehkä tietyllä tavalla vähän huonolta, mutta kyllähän Jumppi on ajanut aivan mielettömän hyvän kilpailun jälleen kerran ja tuo arvokkaita pisteitä Mo-tiimillensä. Mielensä viimekin viikolla siis toi tuolla kolmossijalla itseltään jopa 17 pistettä, joten siitä tietenkin tiimipäällikkö oli itsekin suuresti yllättynyt, että miten tämmöinen oli mahdollista, että hän tuommoisen tempun teki. Mutta nyt valitettavasti Nipedius on siinä
muuten aika. Aivan iskuetäisyydellä. Mutta ei kykene ohittamaan tuossa pääsuorella. Ja siinä saa tsumppi aina tommosen pienen eron tuossa. Tuossa kerätyksi. Kerätyksi aina mutka kiihdytyksessä. Vielä on kohta puolin noin 5 kierrosta aikaa. Oi, oi! Aleksandro lipsahtaa ja seinään! Seinään osuu! Mutta ei kuitenkaan joudu keskeyttämään. Mutta jälleen siinä anteeksi, hiipparaten HRT kärsii ja siitä osumasta johtuen virtuaaliturva. Anteeksi, virtuaalinen turva-auto. Auto tässä kohtaa radalle. Ja sitten ottaa Anssi varikon läpeyrangaistuksen varikon, anteeksi, ylinopeudesta virtuaalisen turva-auton aikana. Kana ja erot ovat nyt sitten yhtäkkiä revähtäneet. Revähtäneet todella suureksi. Suureksi ja tällä hetkellä tietenkin vaikuttaa siltä, että tuo kärki kolmikko ei tulisi ainakaan näillä tuloksin muuttumaan. Vielä siellä kuitenkin Miska ja Peltsikin vääntävät tuosta sijasta 8-9. Ja siellä Aleksiaron jälleen pyörähtänyt. Sama mutka! Ka jälleen hänen kohtalonaan. Ja nyt sitten alkaa pikkuhiljaa sitten tämä lähtölaskenta, 4 viimeistä kierrosta ja Sippalalampun varjostin vääntävät kovasti tuosta sijastaka yksi. Kumpi sen saa? Mikäli sen saa lampun varjostin, tulee sarjan pistetilanteessa tapahtumaan sillä tavalla, että ero tulee siihen yhteen. Anteeksi, ero on tasan tämän kilpailun jälkeen. Mikäli, oi oi! Mikäli lampun varjostin voittaa tämän kilpailun ja mikäli Sippala voittaa, ero on 4 pistettä tämän kilpailun jälkeen. Eli Dynasty ei lakkaa yllättämästä. Lättävässä täällä sattuu ja tapahtuu kirjaimellisesti. Kirjaimellisesti kisassa toiseen. Ja se jos tiikin mikä on teille katsoja ystävällisesti.
varmasti hienoa katsoa. Ja nyt sitten osa 2. Sippava lampunvarjostin. Uusi yritys. Sippala tulee lähelle, mutta ei kykene. Kykene. Vähän tuntuu siltä, että Sippala saisi vähän paremman ulos tuon tuossa chikaanista, mutta ei kuitenkaan pääse tarpeeksi lähelle, että pääsisi ohitusta yrittämään. Ja näin ollen joutuu jälleen odottamaan. Odottamaan sen noin kierroksen verran uutta ohitusmahdollisuutta. Viety sammyt. Sieltä 11 ja 10 täällä kuivia myös. Hyvä kamppailu, vaikka tuon taiston lopullisesta sijasta tulee tietenkin pilaamaan tämänhetkiset rangaistukset, joita ei sammytillä tietenkään ole, ja ilityksellä on, joten ja sitten ottaa sammyttikin penalttia kuitenkin 3 sekuntia. Kunttia ja Sippalalle lisää penalttia niin ikään. Ja nyt tämä homma sitten taisi hyvät ystävät ratketa tämän illan osalta tähän. Eli lampunvarjostin, mikäli maaliin selviää ilman virheitä, tulee hän voittamaan tämän kilpailun ja tasoittamaan tämän sarjan pistetilanteen Sippalaa vastaan. Nyt miten Sippalan pitäisi äkkiä päästä ohitse ja kerätä vielä 3 sekuntia eroa, mutta se alkaa sitten olla jo aika tekemätön paikka. Nipedius vastaan Jumppi täällä myöskin. Jumppi on kyllä hyvin sinnitellyt tuossa 6. sijalla huomattavasti nopeampaan Nipediusta vastaan. Pediusta vastaan siinä 20 kierrosta ajettu. Vastaan 10 kierrosta ajettu sadekelirengas, niin kyllä siinä loppuviimein aika huomattava ero on kuitenkin vielä Jumpin hyödyksi. Viimeinen kierros lähtee käyntiin ja vielä kamppaillaan tuosta 3. sijasta. Pystyykö sen ottamaan Mise? Vai pystyykö sen ottamaan Kyllönen? Nyt se ratkeaa. Kumpi sen pystyy? Pystyy ottamaan. Tämä on tällä hetkellä vaikuttaa vahvasti siltä, että miten sen ottaa. Mutta siitä tulee kuitenkin viivan yli lampunvarjostin voittajana. Ja voittaa tämän kilpailun ja tasoittaa tietenkin samalla Dynasty pistetilanteen ja Mise on 3. eli
lampuvarjostin sippalamiseen. On kärkikolmikko, sitten Kyllönen neljäs, Pihkanen viides, Tsuppi kuudes, Nividius seitsemäs, Mitkä kahdeksas, Peltsi yhdeksäs, Sammytti hienosti kymmenes. Viimeiseltä sijalta sinne, ei huono suoritus missään nimessä. Sitten Nuutti 11, Dark Nose 12, Kossu 13, Jigitys 14, Kirai 15 ja Aleksi Aaron... Hetkinen, mitä ihmettä? 20 sekuntia visen aikaan! Ei hyvänen aika, mitä ihmettä täällä tapahtuu? Hetkinen, nyt eihän tämä ole todellista. Mise 20 sekuntia penalttia keltaisten lippujen sääntörikkomuksesta. Mikäli englannin kielen taitoni oikein osaa tuon lukea. Joten tämä tarkoittaa sitä, että Kyllönen on kolmas. Tästä tuli kyllä aivan uskomaton. Tuo lopputulos kuitenkin sitten eihän tämä ole todellista. Joo. Melkein tietenkin, jos Mise oltaisiin saatu tuosta haastatteluun, niin olisin mielelläni voinut vaikka kysästäkin, että mistä tuossa oli oikein kysymys, mutta... No, eiköhän tämä asia sitten selviä tuolla kulissien takana tämän viikon aikana. Ja hyvä, ettei jopa tämän illan aikana. Mutta nytten on aika sitten. Näin. Siirrytään sieltä tuonne haastattelukarsinnan lähettyville ja katsotaan saammeko sieltä porukkaa haastattelua. Ja sieltä tulee ensin kakkossia. Sippala, oikein lähemmin onnittelu tuosta kakkossiasta. Kiitos. Se oli semmoista vähän... perässä ajelua nyt tämä kilpailu tällä kertaa. Joo, oli, että ei oikein sinne päässyt ohi. Että... Niin. No, siellä kuitenkin yleisellä tasolla tiimi suoritti ihan hyvin, niin mikä on näin sinun näkökulma tiimin yleissuorituksesta tämän päivän kisassa? Tiiminä ihan hyvin ajettiin, että siellä jotain pihkasen ja tuon Aleksi Arnin kanssa oli jotain, mutta ihan hyvin.
No, seuraava kilpailu sitten taitaa Unkarissa, millä mielin sinne. Ihan hyvillä mielin. Eipä muuta kuin kiitoksia tästä ja katsotaan miten siellä sitten sujuu. Kiitos. Ja sitten otetaan sieltä voittaja päästä ensimmäisenä. Lampunvarjosti lämmin onnittelu. Nyt on ihan... No, ihan ensimmäisenä kuitenkin mitkä fiilikset näin voiton jälkeen. Sitten on kysyttävä tuosta vähän, että sinä tietenkin siellä sisäpiirissä olet, niin kertoiko Mise mitään tuosta 20 sekunnin yllättävästä penaltista? Joo, mä taisin olla neljäs, mutta tullaan nyt haastateltavaksi, kun kerran pyydetään. Jaa, no. Eli näin ollen tämä tarkoittaa sitä, eli että tuo loppu tuossa ei kuitenkaan muutu miksikään. No, tiimiltä ihan hyvä sellainen yleissuoritus. No, millä mieli sitten pankkodelampu lähtee Unkariin? Eipä muuta kuin kiitoksia tästä ja tuuria sinne sitten. Ja ehkä pienellä erehdyksellä sitten vähän liioiteltiin sitten tuon Misen 20 sekunnin kanssa, mutta onnitellaan nyt kuitenkin tuosta nelossijastakin sitten kyllästä. No ei siitä tarvi onnitella, että vähän jäi harmittaa, että ei riittänyt sitten enää lopussa vauhti ottaa sitä 3 sekunnin eroa Miseen ja ei saanut sitten podiumia itselle. Mut neljäs on ihan hyvä, että päästiin ehjänä tällä kertaa. No, kysytään sultakin vielä kuitenkin, että seuraakin saa sitten tuolla Unkarissa, niin mikä mieli sinne? Ihan hyvillä mieli. Mä en oikein usko, että tossa Astonissa tuon päivityksen jälkeen riittää enää vauhtia ajaa ihan voitosta ilman mitään häppeninkiä. Mutta hyvää suoritusta lähdetään hakemaan sinne kuitenkin. Ei muuta kuin katsotaan mitä siellä sitten. Kiitoksia tästä. Kiitos. Ja näin on sitten tämä ilta saatu purkkiin, kiitoksia katsojille. Ja ensi viikolla sitten tosiaan Unkarissa. Karissa ajetaan dynastyö. Ja huomenna tiistaina sekä keskiviikkona sitten F1 ja F2 luokat isossa Britanniassa Silverstonein radalla, joten katsotaan millä mielin sitten siellä ollaan, ollaanko suoran lähetyksen kanssa vai ei, mutta joka tapauksessa tämä oli tässä tältä ilolta. Kiitoksia kovasti seurasta ja oikein mukavalta illan jatkoa kaikille ja hyvät työpäivät sekä koulupäivät huomiselle.